Samakka sosi ryypätä joka ikinen päivä tosiaan. Ei saa elämässä muutakaan voi tehdä kuin ryypätä. Onko nyt Jonne Okko? Onko nyt Jonne? Mitä chatti? Onko nyt Jonne? Miksi tää vittu pelaa jollakin mieshahmolla? Mä oon ymmärtänyt sille, että tää Fortnite-idea on se, kun siinä on hyväpresseisiä naisia. Siinä on hyväpresseisiä naisia tässä Fortniteissa. Miksi tää pelaa jollakin vittu miehellä? Tai täällä on homo-ukko. Eikö Fortnite-idea on ne hyväperäiset naiset? Tää pelaa jollakin miehellä. Nyt on homo-ukko. Nyt on homo kyllä. Nyt on homo. Homo.